Mitä? Mie mutjutan. Mutjutin on lihaskalvojen hierontaan tarkoitettu väline, joka auttaa usein muuten välittömästi. Mulla särki raskauden jälkeen varsinkin jalkoja, selkää ja hartioita niin paljon, että välillä en saanut edes nukuttua sen takia, vaikka vauva olisi nukkunutkin. Tämä laite on ollut muuten ihan korvaamaton apu, kun on käsitellyt tuota sektioarpea. Mä oon ihan 100% varma, että tämän avulla se on paljon joustavampi ja ei niin kipeä kuin se voisi olla. Vauva ja taaperon kanniskelu, yksikätisyys ja imettäminen ihmeasennoissa saa muuten koko kropan semmoisen juntturaa, että miettii voiko tästä selvitä. Nyt Mutjuttimelta löytyy myös videomateriaalia ja verkkokurssia siitä, että miten tätä laitetta käytetään. Ja täällä on erikseen raskausaika ja synnytyksestä palautuminen ja bonusmateriaalina arven käsittely. Tosi selkeät, hyvät video-ohjeet. Kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Moikka, mä oon Anne, fysioterapeutti. Tykkäsin myös siitä erityisesti, että näillä videoilla kerrottiin, että mihin tämä auttaa ja mitä tämän on tarkoitus tehdä. Nyt kun on ottanut käyttöön tämän mutjuttimen, niin kipeydet on helpottanut tai hävinnyt ihan kokonaan. Sen ihan tuntee, kun kireydet helpottaa, lämmin tunne leviää ja lymfanesteet alkaa kiertämään. On muuten varma, että myös muut hyötyy siitä, että äiti on mutjuttanut. Kyllä mutjuttaminen kannattaa. Ehdottomasti kannattaa hankkia itselle ja ystävälle.